Jutti, pari kysymystä vielä, niin totta päästä valmistautumaan lähtöön ja mennään sitten kentällä viimeistään. Niin koska Timo Jutila on viimeksi ollut ihan finaalissa? Vappuna. Toi rehellinen vastaus. Silloin puhallaan ilmapalloja. Kyllä. Toivottavasti tänä vappuna on sitten niinku vielä isommat pirskeet, varsinkin muutaman viikon sen jälkeen hämmikisen jälkeen. Joo, tänä vappuna ollaan Ruotsissa. Kyllä. Pannaan niitä käkeisiä sitten.